miehdys. Kun ne Stormtrooperit tai sit seinät. Vittu hyvä, että tehän solsa, että te vaan kunnia tehdessä. Vielä hauska pois, kun yritti tulla siitä aukosta ne Strooperit. Joo, joo. Tuli se brittien maihin nousi siihen sua. Se miten. Onks nyt Bin Laden on puikoissa? Panzerjägerillä Laden. Niin nyt? Mä oon vittu, niin saatavasti korkeutta ja vauhti, ettei pieni pätki mene. Kannattaa, ettei se sarkkaa olla. Vittu, sit se osuus siihen. Se on kyllä välillä vähän hankalempaa toi osuminen niinku maahan. Jos sä teet itselle, niin on se sit suht helppoa. Joo, kyllä sit pitäis onnistua. Kysy vaikka. Pitää first personis lentää. On tässä viisi. Kuka se ampuu? Mitä parantaa? Ammuttiin tuossa ajosta. Ihan sama. Mäkin näin sen valojoulut. Niin, valojoulut tuli sulle. Ämmä. Ei nyt ota puna. Älä ota liikaa sitä, että sä varmasti osat sen. Vittu kun kuuluu oma ääni tuon toisen. Mä pistin sieltä streamista kato äänet pois. Niin mä kreen, mä vähän ei pidä tuon streamia. Ei vittu, tonne kyllä hankalaa. Tää on pakko mereltä. Mä sanoin mereltä matalalla. Juu, mut tiedätkö mikä siellä meren puolella on? Vittu varasta tolppaa. Torni. Ei, mä olin mennyt ohi sit. Ja nyt vittu ku... Ei se itko oo siellä enää. Se on, onhan, se on aallonmurtajalla. Niin oli, aallonmurtajalla oli. Kuulaa tuli tota niitä vittu. Siitä vaan nyt vajattiin. No vittu, sehän voi käydä hakeessa pois, kun ei siellä ole muita pelaajia. Eikä se saa sillä ammuttua lentokoneeseen. Vittu, tos on taas toi nosturi. Mistä sä vedä kauaksi ne merellä ihan rauhassa ja... Tappaa vaan. On muuten vähän enemmän kuin yksi siellä pelaajalinjalla. Hittää nää ammuskelee paljon. Kohta putoo. Onko ottanut, onko tullut vielä tämäkin kohdassa? Ei. Ei, mutta se on vaan se yksi tuurisopitus. Kyllä, kyllä. Nyt on sun äsken. Siinä on ihan hyvä sarjaosuus. Vedä mieluummin korkealta vaan, niin se on helpoin. Täältä suunnassa on pakko tulla, kun muuten on liikaa esteitä siinä. Eikö vittu näppi sieltä pari näppäintä kerralla, sen takia mulla vittu usein tää. Lennä hiiren. Alas jo. Juu juu. Et sä tollasta voi lentää. Koot vaan mitä lähempänä oot. Ei se hajoo vittu.